Tänään käymme katsomassa, mitä lajeja löytyy meidän luonnonniityltä. Tästä meidän pihanurmikoltakin löytyy puna-apilaa, voikukkaa, valkoapilaa, poimulehteä ja maahumalaa. Olen huomannut, että perhoset tykkäävät kovasti tästä syysmaitiaisesta. Siksi minä olenkin jättänyt leikkaamatta tämän pihatien alueen. Ylä-Karjalan luonnonystävät tekivät yläpihaan luonnonkukkaretken pari vuotta sitten. He havaitsivat tästä meidän alueelta yli 60 eri kasvilajia. Tässä on muiden muassa ahdekaunokkia, puna-apilaa, päivänkakkaraa. Siankärsämö. Perisivakantien varressa meillä on 15 aarin monilajinen luonnonniitty. Minä raivasin tästä puut pois, kun oli metsittynyt. Tämä on vanha laidun alue. Ja sitten minä ilmoitin EU:lle uuden peltopinta-alan. Ja he tulivat tarkistamaan ja totesivat, että tämä on paljon arvokkaampi kuin tavallinen pelto, että tämä on luonnonniitty. Tämä on LFA-tukikelpoinen ja toivomme, että joskus saamme tälle tukea. Ensimmäisenä on pietaryrttiä. Tämä on komea kasvi. Lapissa käyttävät tätä perennana. Tämä on myös lääkekasvi ja on käytetty muiden muassa koiperhosten torjunnassa. Tässäkin on jo aiemmin tapaamamme siankärsämöä. Ja ruusuruoho on vallannut tätä niittyä. Kultapiiskua on tähän kasvanut myös. Ja horsmaa. Taaempana on päivänkakkara. Tämä kallio oli tässä jo hautautunut maan sisään, mutta minä sitä sitten raavin pois tätä maata tästä. Niin tämä kallio näkyy mukavasti. Tässä ihan näkee, että on vanhaa aluetta ja paljon erilaisia kasveja. Tässä on huikea rotko. Ja maisemathan täällä ovat kuin Ilomantsissa. Tämähän on Vaara-Karjala-aluetta. Tämä alue hoidetaan käsin niittämällä ja korjaamalla niitokset pois. Näin maa köyhtyy ja niittykukille jää enemmän kasvutilaa.
tämä Pietar-yrtti on täällä vähän niin kuin päässyt leviämään. Täällä kasvit saa kasvaa rauhassa, jos ne ei ole mitään haittakasveja. Mä niitin tämän tien varren, niin tähän on nyt kasvanut ihan mukavasti näitä kasveja. Tässä meillä on tämmönen vähän karumpi lohko. Tähän on muodostumassa myös monimuotoinen kukkaniitty. Me niitetään nämä pellot, että ne pysyy hyvänä, ei tule vesakkoa eikä muuta sellaista. Ruusunruoha alkaa jo tässä lopettaa kukintaansa. Kesä on edistynyt lämpimän sään ansiosta aika kivasti. Tässä on sitten sarjakeltanoa. Tämä on kanssa komeita kasvia. Mikäli olen määritellyt oikein, tämä kasvi on pukin juuri. Tämäkin kasvaa tällaisilla vanhoilla niittylohkoilla. Olisi hienoa, kun saisi säästettyä nämä pellot ja saatua näille jotain korvauksia näiden hoidosta. Tämä vanha koivukuja on myös näitä maatalousluonnon monimuotoisuuskohteita. Eikö olekin komea? Täällä Itä-Suomessa on nyt kovasti innostuttu peltojen metsittämisestä, mutta on myös sellaisia alueita, joissa on huomattu monimuotoisten peltojen arvokkuus. Ja esimerkiksi Ilomantsissa raivataan metsitettyjä peltoja takaisin viljelyalueeksi. Tämän soisi leviävän tänne Ylä-Karjalankin puolelle. Joissain paikoissa on alettu raivaamaan metsän alta takaisin vanhoja peltolohkoja. Tähän peltoon kasvoi luontaisesti puuta, niin me kaadettiin ne puut pois. Ja tämä nyt on tämmöinen luonnonniitty tässä. Ei vielä viljellä, tämä on vielä kunnostuksen kohteena. Aika kivasti on ottanut heinää, vaikka onkin ollut kuiva kesä. Olisi erittäin tärkeää, että saisimme riittävästi peltopinta-alaa, voidaksemme säilyttää nämä arvokkaat kulttuuriympäristöt tulevaisuudessakin hoidettuna. Hei hei ensi kertaan!